huomataan vaan kaiken munkin puolestani. Lähdetään ihan ensiksi kikkeelle, eli meillähän tämä rehtoarviointihan tehtiin, niin kaikki muutkin luontotyyppiarvioinnit tehtiin, tai valmistuivat viime vuonna, ja joukkuussa oli tällainen seminaari, jossa näitä esiteltiinkin, ja nehän tehtiin tämän IUCN uudella menetelmällä, jotka on nyt ihan just harvoja maita, jotka on niitä käyttänyt, muistaakseni Norja ja Itävalta oli Suomen ohella käyttäneet vasta näitä, jos muistan sieltä webinaarista oikein. Siitä on olemassa tällainen ohjekirja olemassa. Sitten mennään katsoa vähän. Uhanalaisuusluokathan siellä on samat kuin aikaisemminkin, eikä, jotka on myöskin lajeissa, jotka on ihan samat tutut, hävinnyt, äärimmäisen uhanalainen, erittäin uhanalainen, vaarantunut, ja sitten nämä on uhanalaisia, hävinnyt, ja sitten silmällä pidettävä, ja sitten on säilyvät ja puutteelliset on tunnettu ja arvioimatta jätetty. Ja arviointikriteerit on muuttunut siitä edellisestä kerrasta, eikä 10 vuoden takaisesta arvioinnista. Täällä on nyt määrän väheneminen ja laadunmuutos, niin kuin oli viimeksikin, mutta laadunmuutos on jaettu abioottiseen ja biottiseen laatuun. Ja sitten on aikaisemmin, tai siinä edellisellä kerroksella otettiin harvinaisuuden perusteella, voitiin, tai taantumisen perusteella voitiin korottaa tai näitä muuten saatua uhanalaisarvioita, niin nyt tämä on ihan omana kriteerinä tämä harvinaistuminen. Ja sitten se harvinaisuus ei pelkästään riitä, että se edellyttää myöskin taatumista tai sitten äärettömän vähän lukumäärästä näitä esiintymiä tai sitten tai levinneisyysaluetta. Ja sitten on myöskin tällainen kvantitatiivinen analyysi häviämistodennäköisyydestä, mutta sitä ei kyllä käytetty. Ja ajanjaksot, joissa näitä tehtiin, ne oli mennyt 50 vuotta, tuleva 50 vuotta, ja sitten 50 vuoden jakso, jos oli mennyt ja tulevaa, ja sitten on historiallinen muutos. Näistä ehdoista näistä käytettiin mennyttä 50 vuotta, tulevaa 50 vuotta, ja historiallista muutosta käytettiin tammilehtojen osalta. No nyt mä taas painan tätä. Tätä vaan mun piti painaa täältä näin. Eikä, jos katsotaan, meillä oli yhteensä 15 lehtoluontotyyppiä, jotka arvioitiin, niistä oli 13 alintahierarkian tasoa, ja sitten oli lehdot ja jalopuun lehdot ryhmätason luontotyyppeinä arviointuna. Lehdot jaettiin ihan samalla tavalla kuin viimeksi, eli kosteuden ja ravinteisuuden mukaan kuuteen luontotyyppiin, eli kosteat, tuoreet, kuivat, ja sitten on runsasravinteiset ja keskiravinteiset. Pikkusen poiketen siinä mielessä, että Pohjois-Suomessa on nämä kuivat lehdot yhdistetty yhteen, eli siellä käsitettiin runsasravinteiset ja keskiravinteiset yhdessä. Johtuen siitä, että ne on aika harvinaisia siellä ja lehdoista muutenkin on 4% vaan VMI-tietojen mukaan Pohjois-Suomessa, 96% on Etelä-Suomessa. Ja sitten jalopuulehdot jaettiin vallitsevan jalopuulajiin mukaan, ja sitten pähkinäpensas oli vielä näiden jalopuulajien lisäksi. Eli siellä oli kynäjalava, vuorijalava, lehmus, tammi, saarni, pähkinä, unohtukaan joku, vaahtera, sanonkana vaahterankin vielä. Eli niitä on 7 sitten näitä. Käytettyjä aineistoja ja VMI-tietoja oli 11, tai VMI 11 tiedonjärjestö oli aikaisempiakin käytössä, niistä katsottiin jotakin tietoja. Sitten ympäristöhallinnossa on tällainen kuin SAKTI-paikkatietojärjestelmä, jos näistä lehdoistahan on varsinkin jalopuulehdosta suuri osa suojeltuja, niin sieltä saatiin aika yksityiskohtaistakin tietoa. Ja sitten tietoja saatiin myöskin Suomen metsäkeskuksesta, Metsähallituksen metsätaloudelta, Tornaattorista ja UPM:stä. Ja sitten kun näitä alettiin vähän tutkailemaan näitä aineistoja ja laskemaan pinta-aloja yhteen, niin todettiin tällainen epäsuhta, että VMI 11 kasvupaikka-aineiston perusteella niin on lähes 4000 neliökilometriä näitä lehtoja, kun sitten taas näistä muista
aineistosta yhteen laskeen me saatiin vain noin kuudesosa tästä lehtojen pinta-alasta, joka johti sitten siihen, että me jouduttiin käyttämään asiantuntija-arvioita aika paljon, ja sitten me ei käytetty näissä kosteuden ja ravinteisuuden perusteella jaetussa lehdoissa ollenkaan pinta-alakriteerejä, eikä sitä määräkriteeriä. Ja sitten näitä asiantuntija-arvioita me yhdistettiin lehdoissa abioottinen ja biottinen yhdeksi tekijäksi ja, tai yhdeksi kriteeriksi. Ja ensiksi tämä asiantuntija-arvio lähti siitä, että mietittiin, että mitkä tekijät vaikuttaa lehtoihin ja millä voimekkuudella ja mitkä on ehkä heikentää ja mitkä parantaa ja näiden keskinäisiä yhteyksiä. Oho, nyt mentiin vähän liian. Ja sitten sen jälkeen laadittiin tällainen taulukko, joka tässä oikealla näkyy, eikä siellä on, että missä vaiheessa niin voidaan katsoa, että se ei enää täytä meidän kriteerejä millään tavalla. Ja sitten jaettiin tällaisiin neliportaaseen, että kuvattiin ne neliportaalla ja sitten koitettiin jakaa kukin lehtoluontotyyppi, että miten se vastaa näitä kuvauksia. Ja nämä jaettiin vielä sillä, että onko se, annettiin, että onko se vaikka tuohon kakkoseen tähän, että se koskee kakkosta, ja sitten olisiko se ihan just täällä alarajalla vai onko se puolekkaalla. Ja sitten oli rakenne ja toiminta, ja toinen puolisko, ja sitten toinen puolisko oli lajisto, ja kummatkin sai 50% arvon siitä. Eli tässä on täällä sanottu, että jalopuulehdossa me käytettiin tämä 50 vuotta taaksepäin, tammilehdossa tosiaan 1750 alkaen myöskin, ja 50 vuotta eteenpäin. Me käytettiin myöskin levennäisyyttä ja esiintymäaluetta ja sitten tätä laadun muutosta. Ja lajisto ja rakennetoiminta sai 50% kumman, niin kuin sanottu. Sitten kosteuden ja ravinteisuuden perusteella jaettu, ne oli, ei käytetty sitä määrää johtuen just tuosta pinta-alan ongelmasta. Ja sitten oli tämä levennäisyys ja esiintymäalue ja sitten tämä laadun muutos yhdistettynä abioottiseen ja biottiseen. Taaksepäin ja eteenpäin, jos hoidat samalla lailla tämä lajisto- ja rakennetoiminta. Sitten arviointien tuloksena, niin 13 alimman tason arviointiyksikköä, niin 77% on uhanalaisia koko maan arvioissa. Pohjois-Suomessa selvästi vähemmän, että Pohjois-Suomessa tämä keltainen on tämä, tai koko on NT, eikä silmällä pidettävä. Yksikään luontotyyppi ei ollut elinvoimainen, ja sitten näistä kaikkein uhanalaisimmat on sekä valtakunnallisesti että Etelä-Suomessa, niin on runsasravinteiset tuoreet, tai tuoreet runsasravinteiset lehdot ja sitten kynäjalmalehdot. Ja näissä tämä koko Suomi ja Etelä-Suomi on aina sama, koska Etelä-Suomessa oli tosiaan 96% esiintymistä. Ja jos joku ihmettelee, että sen takia, että minkä takia tämä Pohjois-Suomessa on näin luontotyyppiä niin paljon vähemmän, niin jalopuulehdota ei esiinny Pohjois-Suomessa laisinkaan. Ja sitten jos mietitään näitä uhanalaisuusluokan määrääviä kriteerejä, niin oli määränmuutos vuodesta 65 vuotta nykypäivään oli se määräävä muutos tammilehdossa 1750 alkaen. Ja sitten oli esiintymis- ja levinnäisyysalue oli, antoi saman arvion kuin tuo määränmuutos saarni, kynä, jalava ja vuorijalava lehdossa. Ja sitten kosteuden ja ravinteisuuden perusteella erotetuissa lehdoissa niin laadun muutos niin, oli se määräävä kriteeri vuodesta 65 ja sitten muutamilla tyypeillä lisäksi myöskin tämä tuleva kehitys 2015 eteenpäin. Uhanalaisuuden syistä ja uhkatekijöistä, niin tärkeimmät uhanalaisuuden syyt on ollut pellonraivaus, joka on hävittänyt aikanaan tosi paljon näitä lehtoja ja joka edelleen vaikuttaa tällaisena eristyneisyytenä tai sirpaleisuutena ja sitä kautta vaikuttaa muun muassa lajistoon. Puulajisuhteiden muutoksilla on kaikissa lehtoluontotyypeissä suuri merkitys.
suuri merkitys sillä tietenkin on, tai hetkinen, enpä sanokaan, että se on kaikissa suuri merkitys, mutta kaikissa sillä on melko suuri merkitys tai suuri merkitys, että noin kosteet rehdothan on usein kuusivaltaisia ihan luontaisestikin. Mutta sitten kaikkein suurin merkitys on näillä on tietenkin jalkapuulehdossa, koska jalkapuiden määrä on vähentynyt ajan saatossa kaikkein eniten. Sitten on lahopuun ja vanhojen metsien väheneminen on kanssa ollut täysin suuri merkityksellisiä. Sitten muita, mä kokosin tähän listaa tällaisen, että mitkä on ollut vähintään kakkosarvolla, eli melko suuri merkityksellisiä on ollut tämä kaivannaistoiminta, eli lähinnä näitä kuivia lehtoja on tai oikeastaan harjuja, jotka on vaikuttanut sitten sekä kuivien lehtojen että sitten näiden muidenkin lehtojen pinta-aloihin. Sitten ojitus on vaikuttanut taas näihin kosteiden lehtojen, sitten kynäjauvan lehtojen ja saarnilehtojen pinta-aloihin. Ja myöskin vesien säännöstely ja vesistön rakentaminen on vaikuttanut varsinkin kynäjauvan lehtoihin. Voimakas kaidunnuspaine on taas vaikuttanut näihin reheviin lehtoihin, varsinkin tuoreisiin reheviin lehtoihin. Ja miksei sitten johonkin vaikka tammilehtoihinkin. Ja sitten on tällaisia satunnaistekijöitä ja muita tekijöitä, kuten esimerkiksi jotkut taudit. Ja sitten taas tärkeimpiä uhkatekijöitä, eikä tulevaisuuden kannalta, on nämä puuleisuhteiden muutokset edelleen. Ja lahopuun ja vanhojen metsien väheneminen. Nämä kaikilla oli suuri tai melko suuri merkitys lehdoissa. Ja sitten muita oli tällaisia ojitus- ja vesistöjen säännöstely, laidunnuspaine ja muut tekijät. Joo. Sitten toimenpide-esityksiä, jotka koskisivat lehtoja, niin tietenkin on yksi hyvä syy on säästää eikä oikeasti hyvänlaatuisia metsäluontotyyppejä. Ja myöskin rakennepiirteitä, tosiaan näitä jalopuita esimerkiksi, ne pitää säästää, tai sitten lahopuut. Sitten säästää harvinaisempia, eniten taatuneiden metsäluontotyyppien esiintymiä, vaikka niiden laatu olisikin heikentynyt. Jalopuustoset ja rehevimmät lehtoluontotyyppejä koskee erityisesti niitä. Ja eikö sitten laatua heikentäviä tekijöitä, että voitaisiin ehkä näitä hakkuissa ei käytetä avohakkuita ehkä välttämättä kaikissa osittain avohakkuu ehkä vaikuttaa positiivisesti siihen ihan alkuvaiheessa, että kun tulee paljon valoa, mutta sitten taas taimikon vaiheessa se sulkeutuu nopeammin, että jos olisi jatkuvaa kasvatusta, niin se ehkä voisi ainakin jossakin lehtoluontotyypeissä toimia paljon paremmin. Ja sitten ylläpidetään ja parannetaan luonnonhoidon avulla, niin on tämä kuusikoituminen estäminen. Osa kuusikoitumisestahan on ihan luontaista, mutta osa on niin kuin ihan ihmisvaikutteista. Ja täytyy tästä muistaa myöskin, että ne kosteimmat lehtoluontotyypit on usein kuusivaltaisia ihan luonnostaankin, varsinkin keskiravinteisina. Ja sitten palautetaan metsiin niiden luontaisia piirteitä ennallistamisen keinoin. Itse mietin, että mikä on ennallistamisella voisi tarkoittaa lehdoissa, niin ainakin lehdosta on aika suuri määrä ojitettu, joka mulle oli yllätys, kun katsoin VMI-tietoja. Osa on varmaan näitä hylättyjä peltoja, mutta osa on varmaan näitä kosteita lehtojakin. Ja sitten lisätään huonosti tunnettujen metsäluontotyyppien kartoituksia niiden tilan seurantaa, niin sen Kaino ja Vieno toivomus mulla olisi, että päästäisiin jonkinlaiseen, sitten kun tämä seuraavan kerran tehdään, niin tiettäisiin, mikä on lehtojen pinta-ala, että pystyttäisiin käsittämään myöskin tätä pinta-alakriteeriä. Eli Kaino toivomus olisi, että tämä pinta-alojen määrän erotus ei olisi niin suuri PMI-tietojen ja sitten muiden tietojen perusteella. Mutta siihen on vaikuttaa kuvio koko ajan, siihen vaikuttaa tämä määritelmät, että kuinka on katsottu näitä hylättyjä peltoja, miten ne on lukiteltu lehdoiksi ja
siinä on vaikuttaa myöskin se, että VMissä on alettu katsoa niitä hyvinkin tarkkaan, eikä näitä 97, kun tuli tärkeät, metsäluonnolle tärkeät elinympäristöt, niin näitä kartoituksia, niin lehdot alettiin katsoa myöskin VMissä hyvin tarkkaan, ja kuviokoko ei ole kuitenkaan siellä sama kuin mitä on yksityisessä metsässä, ja lehtoluontotyyppitähän on usein laikkuina jossain, mutta on sitten sellaisia isompiakin lehtoja. Mutta tällaisia toimenpideesityksiä. Sitten lopuksi vielä tällainen vertailu, missä on ollut lutu ykköstä ja lutu kakkosta. Nyt on saatu keskimäärin lievempiä uhanalaisluokkeita 2018, mutta ikävä kyllä ei ole varaa röyhistellä, että lehtoluontotyypit olisi vähemmän uhanalaisia. Ne on näiden luokitusten perusteella kyllä, mutta sitten kun aletaan miettiä niitä syitä, niin ne syyt on kyllä niissä pääsääntöisesti syyt on tässä luokitustavan muutoksessa. Eli se on ne kriteerit ovat vähän erilaisia, mitä me käytiin ihan aluksi lävitse. Eli lehdot on ikävä kyllä ihan yhtä uhanalaisia kuin ennenkin. Ja en ehkä maininnut sitä, mutta mainitsen nyt, että silloin kun me käsiteltiin näitä, jouduttiin tekemään asiantuntija-arvioina, niin näihin asiantuntija-arvioilla meillä on tällainen lehtoryhmä, johon osallistui meidän itse metsäryhmästä, luultu metsäryhmästä henkilöitä, mutta myöskin ulkopuolisia henkilöitä, jotka sitten taustavaa luokitusta meidän kanssa teki sitä ja antoi sen taukomukaisia arvoja, katson, että miten he on heidän mielestään muuttuneet nämä arvot, ja sitten niitä käytiin vielä sitten varsinaisessa arvioinnin metsäryhmässä lävitse, ja sitten päädyttiin niihin lopullisiin luokkiin. Se lopulliset luokkethan perustui niihin, että kuinka paljon on niinku prosentuaalisesti muuttunut niinku kahden eri arvioinnin välillä nämä luokat tai arvot. Tämmöistä. Kiitoksia.